Nyt ollaan saavuttu Tammisaareen penkin SM-kisoihin. Puntarilla käyty 134,41 paino. Eli on sarjan kevyin neljästä nostajasta, mutta vähän eilen kattelin, että kevyin kannattaa olla, jos ei ole voimaa. Et saat, niin kun, muilla, jos on huonot yritykset, niin sitten saattaa päästä mitalleille. Toinen tavoite on myös sitten tietenkin pystyy omaa ennätystä parantamaan. 215 on kisaennätys, että jos tälleen 12 kiloa viime vuotta kevyempänä pystyy sen rikkomaan, niin pitää olla helvetin tyytyväinen. Ja se on ihan niin kuin mahdollista. 200 lähdetään aloittamaan, sitten varmaan 212,5 ja sitten siitä, mitä tarvitaakaan mitalliin, niin lähdetään kokeilemaan. Hyvä fiilis. Ja yksi, joka on myös täällä penkkaamassa, niin on Sistosen Simo, jolla on ollut olkapääongelmia. Mutta Simo, paljon sulla on siitä leikkauksesta? 3,5 kuukautta. Vähän reilu 3,5 kuukautta. Joo. Et katsotaan mitä nyt tulee. Ja pystyy laittamaan aloitukseen 2,20. No, täytyy, mä en ole julkaissut mitään noita kovia nostoja. Mä oon ottanut salilla 2,20 hyvillä pysäytyksillä. Mä tiedän, että siellä on reilusti enemmän, mutta se on aina tuottanut semmoset aikamoiset paineet tuonne vasempaan olkapäähän. Ja sit siitä kautta vähän pelännyt ottaa isompia, mutta kyllä mä tiedän, että voimat siellä on, mutta sitten nähdään, että miten se olkapää kestää sen. Pakko oli ottaa, kun tuo arpanumero on huono, niin pakko oli ottaa isommat sen takia, että pysyy ykkösenä heti ensimmäisen noston jälkeen. Ja on helpompi katsoa sitä tilannetta sitten tokalle nostolle. Joo. Niin, että aina voi oikeasti penkata. Vaikka 3 kuukautta leikkauksen jälkeen. Ei, varmasti Simo siitä on kyllä fiksusti oikeasti kuntouttanut, että ilman fiksua kuntoutusta ei nyt niin paljon penkattaiskaan. Mutta seuraavaksi varmaan pikkuhiljaa lämmittelemään ja niin, taas tulee matkustettua sellainen 600 kilsaa sen takia, että pääsee 3 kertaa penkkaamaan. Mut aina voi vähän penkkaa. Tässä takana voidaan nähdä kaksi todella vahvaa äijää, Toni sekä Nuutti, mutta mistä tunnistaa, että on oikeasti vahva äijä, on siitä, ettei sido edes kengän nauhoja, koska ei mahdollisesti pysty siihen. Henrikin on niin vahva, että se ei sido vaan kengän nauhoja sen takia, mutta siitä tunnistaa, että jos kengän nauhat ei ole sidottu, niin on vahva. Mennään painimoon, sparri painimaksi. Mut otetaan se pyöräily, että loppuu paini, joko siellä Lahdessa tai meillä tuolla. Mä luulin, että mä tuun penkkikisoihin ja täällä haastetaan heti painimaan. Jumalauta. Meillä on Sistosen kanssa veto marraskuun voimannosto SM-kisoihin. Että kumpi tekee kovemman. Tai siinä on joku häviäjälle jotain. Kyllä. Voittaja saa päättää. Me vielä ollaan vähän arpomassa, että mitä tehdä. Mut paini olisi hyvä. Sä haluisit viedä mut painimaan, niin. Jos... Voin, jos sä voitat, mut pyöräilet, niin... silti otetaan se pyöräily siihen mukaan, eli pyöräilyaspekti. Sä joudut pyöräilemään Lahdesta Helsinkiin, tai sitten mä joudun Helsingistä Lahteen. Joo. Se on hyvä. Siinä saadaan pieni aerobinen kato alle, ennen kuin mennään painiin. Ei saa. Apua. Sain kehuja äsken, tai itse asiassa haukuttiin äsken, miten solakalta näytän. Ei voi pärjätä avoimessa sarjassa, jos näyttää urheilulliselta. Vielä 160, sitten 180 ja sitten ensimmäinen kisanosto. Tuolla edeltävä ryhmä on puolessa, eli noin tällä hetkellä. Hup.
Seuraava nosto lavalla. Jesse Pyynönen, sauna. Tajakka, valmista. Jesse Pyynönen. Tuli helposti. Ajattelin, että alkuun suunnittelin, hyppään 2-12 puoleen, mutta koska Jääskeläinen aloittaa 2-15, niin mä hyppäsin suoraan 2-15. Lähdetään sitä suoraan kokeilemaan. Nyt pitää mennä katsomaan Jääskeläisen nostovaa, että miten se tulee, että sit pystyy vähän katsomaan kolmatta yritystä. Mutta hyvä. Ensi jännitys saatu pois alta. Kyllä se aika helppo oli. Oliko? Sovitaan, että oli. Kyllä se ainakin näytti siltä. Mut kyllä mä laitoin heti toiseen 2-15 itekin. Mitä sä nyt täällä suunnittelee? Mä en heitä vanhan miehen perässä pysyä. Niin. En kerro mitään. En mä yritä voittaa ketään. Kerron nyt. 2.40. Niin, hyvä. Ei oo mitään niinku... Ei jää se epäselvyys. Jätetään viimeisen vähän reilumpi korotuspaja. Mitähän se laittaa? 2.20 Jääskeläinen laittoi toiseen yritykseen. Eli... No joo, 2.15. Sitten mä kohotan niitä 2.20. Tämä on helppo. Sivua hänen varastaan. Jee, se oli toinen Sivuan penkkikisaennätystä 12 kiloa kevyempänä. Eli mennyt ihan hyvin treenit ja varsinaisesti mä en ole tähän mitenkään prepannut, tää on vaan mun apuliike. Kisa. Vähän niin kuin, että mä oon kerran viikossa tehnyt penkkiä pään päälle punnerteluun sun muuta auttamaan, niin tosi jees. Kolmanteen yritykseen 2.20 ja se olisi niin kuin, se olisi kova rauta. Ja en ole ihan saanut hirveän hyvää latausta vielä näihin, mutta viimeiseen kunnon lataus, niin mä uskon niin kuin, että se on ihan niin kuin, tulee. Jee. Yeah. Ja Jääskeläinen tosiaan 2.20, katsotaan, pakko mennä katsoa onnistuuko, mutta jos onnistuu, niin katsotaan mihin se kohottaa kolmannelle. Jos se on 2.20, jos me ollaan tasatuloissa, niin mä oon kevyempi. Ja sillä niin kuin kolmanneksi mahdollisesti. Katsotaan. Oli Janne jämäkästi. Mihin Jääskeläinen kohotti? Ei se on 227 puolella. 220. Nostat vaan enemmän. 230. Niin, se olisi tietenkin ihan hyvä. Mutta en mä, kyllä mä niinku toi 220 kun otan, niin mä oon niin hiton tyytyväinen siihen. Ja se on niinku ihan kyllä potentiaalinen, se nostaa. Ja näyttävästi siellä saattaa olla muutakin jaossa 20-20. Kleisneri feilasi silloin 2-20 otettu, mutta... Joo, kaikki painaa mua enemmän. Kaikki painaa? Säkin painat mua enemmän. On meni laiha. No, jännittäväksi menee. Nyt pitää oikeesti punnertaa. Sä punnerat. Joo. Niin päästään tässä vähän keskustelemaan.
Kuutisia on aivan ensimmäinen Suomen korttisen edustaja heitä. Oli jämäkästi! Joo. No sitten jämäkästi. Tuolta on tuossa työntä. Jäämäkästi. 2.20 jos olisi tullut, niin olisi ollut hopeella. Sen takia, että on niin laiha, laiheliini. Mutta joo, siis harmittaa nyt se, että toi 2.20 ei tullut, koska mä niinku, sen niinku kaiken järjen, mitä mukaan olisi pitänyt olla ihan mahdollinen ja tulla. Mutta ei aina tule. En ollut tarpeeksi vahva. Simo sanoi, että levennä otetta, mutta en mä haluttaa napuliike. Ja joo, 2.15. Ensimmäinen feilaus nytte niin kuin SM-kisoissa penkissä, eli nyt tietää, että mitä lähtee rikkomaan, että marraskuussa seuraavan kerran todennäköisesti kisaan, ei kun itse asiassa huhtikuussa kisaan voimannostuskään tekee vaan tulokset, että pääsee SM-kisaan ja sitten marraskuussa on tarkoitus jatkaa voimannoston puolella, kun niin kuin vahvin kisakausi on ohi, niin tulee kyllä siellä vähintään 2.20 ja kaikki muutkin ennätykset rikkoutuu ihan heittämällä.